pyöräilemään tänne Sysmään. Ja aurinko paistaa. Me ollaan siis täällä Karismassa lahden takana ja matka alkaa kohti Sysmää. Nyt ollaan Väksyssä. Väksyn kanavalla. Eli siis kanava, joka menee hetkinen Päntästä Vesijärveen. Tää oli hyvä. Vitsi. Kaunista. Vitsi mikä. Tauko paikka. Täytyy varoa, ettei pyöräis kameraa päivänteeseen. Ihan tyyntä. Mulla oli noin klossit täällä ehkä 800 metriä. Voi olla hassua monesta, mutta mä en oikeesti uskalla laittaa niitä kiinni. Koko ajan sit niitä ei saa irti, kun tulee joku äkillinen tilanne ja sit kaatuu. Ja mä monta kertaa kaatunut niiden kanssa, kun mä unohdan ne kiinni. Ja sit tulee jotkut liikennevalot. Ja maantielläkin sit on kaikkea rekkaa ja kaikkea. Ja mä en tiedä, että nämä on vähän tämmöset erikoiset nämä mun kengät. Jos ostais semmoset jäykät, niin ne varmaan saisi helpommin irti, mutta näistä tuntuu, että kääntyy niinku jalka. Sekin pitäisi opetella vaan. Tulin tänne tekemään. Eli yliömään tätä terassia. Sitä pensselin kanssa sytiminen on ollut aina sairaan terapeuttista. Näkee heti tulokseen ja tää on. Tää on vaan hauskaa. Nelostiellä. Bussia ottamassa. Kello on jo 10 melkein.